Joo, tää merkkaa kyllä tosi paljon, että ei tämmöistä ohjelmaa niinku itse saisi kerättyä budjettia, että on kyllä tosi hieno juttu ja nyt pystyy enemmän keskittyä itse ajamiseen. Et tähän asti se on ollut vähän sitä, että itse joutunut tosi paljon tekemään siellä tallissakin ja sitten on ne viimeiset illat ollut aika pitkiä ja joskus vähän raastaviakin, mutta tää on niinku tosi hieno juttu, että nyt pystyy niinku enemmän panostaa siihen oikeasti ajamiseen. 100. Valon laittaa. Ei mitään. Ei me tarvittu. Vitsi se alku tuli vaikea. Jarrut ei mitään yli. Rallin SM-sarja alkoi tahmeasti. Rovaniemellä ulosajo, Kuopiosta 5. sija ja Jyväskylässä keskeytys tekniseen vikaan. MM-sarjan 4 ensimmäistä rallia sujuivat kuitenkin näytöstyyliin. No ihan samalla lailla, ei sitä kannata muuttaa, että oma ajoa vaan maaliin asti, niin hyvä tulee. Joo, vähän kuumettia vatsatautia, niin ei oikein saanut syötyä ja juotua, niin vähän lähti tankkaamaan vielä sairaalaan, mutta ei mitäänkään, se illaksi pääse sieltä hotellille ja päästään huomenna kotiin päin. No ei se kyllä mennyt yhtään, että no se alku varmaan niinku lähti just niin kuin oli ajateltu, että silleen omaa ajoa ja sitten niitä pahoja paikkoja koetettiin niinku välttää. Tosi vaikea niinku ennakoida niitä ja sitten kuitenkin täällä oli noita muita kilpailijoita, niin kyllä nekin koittaa koko ajan ajaa, että semmoista tietynlaista vauhtia piti pitää yllä, että ei voinut silleen kuin Portugalissa katsoa joka mutkaa, niin oli kyllä tosi vaikeeta ja ei niinku mennyt yhtään tietenkään suunnitelmien mukaan. En ollut kaatoa suunnitellut lauantai-aamulla. Yeah, good feeling. Cars work really good and we try to keep good speed and avoid mistake and I'm happy our pace. Sitten Rapsuan jälkeisellä siirtymällä ennen Vekkulaa, niin loppu sitten virta-autosta, kun ei se ladannut. Ja ei ollut sitten enää mitään tehtävissä siinä kohtaa. Pojat tuli hakemaan sitten trailerilla pois. SM-sarjan kesän avaus Pohjanmaalla jäi väliin. Portugalissa saatu ruokamyrkytys vei voimat. Joensuussa tuli uran ensimmäinen podium. Lahdessa taisteltiin jo voitosta ja sama tahti jatkui kauden päätösosakilpailussa Kokkolassa, kunnes rengasrikko pilasi rallin. 4 pohja-aikaa SM1-luokassa ja lopullinen sarjasijoitus oli 5. Täys miinus yli 9. Vasen plus, lopussa yli 3. Jarru, nypyltä oikein täys, jatkuu 5 oikein K, kierrä paljon, 3 yli. Vasen M, pitkä kierrä harkot, 3. Oikee plus, heti vasen täys miinus, 100. Eri 6, oikee loiva ja vasen täys miinus 4, oikee helppo lyhyt P7, jarru, oikee loiva, 3 vasen nopea loiva alku. Syksyn asfalttiralleista ensimmäisenä ajetussa Itävallan Herbst-rallissa sijoitus oli luokan 3. Edelle ehtivät Adrian Furmoo ja Nicolas Kiamin. Keski-Euroopan MM-ralli jäi tyllysti kesken kuljettajaparista riippumattomista syistä. Puska reuna. Super successful season, and these are our WRC3 champions for 2023.